Hyvät kuulijat ja katselijat, viime aikoina on paljastunut Suomen kansan DNA-perimästä se, että me poikkeamme täysin muusta Euroopan väestöstä. Emme ole myöskään aasialaisia, vaan olemme kokonaan oma ryhmämme, eli voidaan puhua eurooppalaisista, suomalaisista ja aasialaisista. Ero on niin suuri, että siis tämä geneettinen ero, että emme ole eurooppalaisia, vaikka asumme Euroopassa kylläkin. Ja jo se, että meidän kielemme on täysin poikkeava muista Euroopan valtakielistä, niin sekin jo todistaa, että meidän tämä historia on aivan toisenlainen. Kielemme kuuluu Ural-Altai-ryhmän kantakieliin, josta se sitten on haarautunut moneksi eri pienemmäksi ryhmäksi. Ja tähän on mennyt tuhansia vuosia. Ja eli tämä meidän kielellinen alkukoti on Aasian puolella. Mutta se, että me olemme sanotaan suomalaisista, hyvin suuri osa on vaaleja hiuksisia huomattavan paljon. Se johtuu paikallisesta tämmöistä perimän muuntelusta, jota on kyllä muuallakin, että on valkoisia hiuksia Euroopassa yleensä. Ja sitten se vähenee, kun itäänpäin mennään länteen eteläänpäin, niin tämä vaalea hiuksisuus. Että sanotaan nyt Japanissakin vaalea hiuksisuus on periaatteessa mahdollisuus, mutta se on noin 100 000:sta tämä todennäköisyys. Mitäs muita vaalea hiuksisia sitten tähän, vaikka me poikkeamme geneettisesti nyt muista Euroopan kansoista, niin tässä lähellä asuu paljon kansoja, joilla on huomattavan paljon vaaleata hiusta. Ja se ovat Skandinaavian maat, Islanti, Englanti, Pohjois-Saksa, Puola, Baltian maat, Länsi- ja Pohjois-Venäjä ja jonkun verran koko Euroopassakin kyllä tietenkin. Mutta tämä sitten taas eri asia, mutta emme ole siis geneettisesti emme ole eurooppalaisia. Se on totuus.